Se olisi taas sitten aika Platinumille. Miten menee YouTube? Arska Pöysisesko täällä ja aloitetaan Platinumin jaksoa numero 19. Kun 5 kuukautta on ollut aikaa ja Ashi takaa ollut mukana, mutta hän ei ollut tässä jaksossa mukana. Mennään tämä sitten yhden miehen selostuksella. Se tulee Pokemon Ranger Taylor. Meillä on Karnivine, Grass-tyypin Pokemon. Tosi jännän näköinen, mutta en oo ikinä päässyt käyttämään. Ton sateen aikana tuolla voisi tosi pahasti lagittaa, että mä valitan siitä tosi paljon, jos ei tee mitään. Nähtävästi toi ei vienyt yhdestä toi. Kasvas koska Raindance. Täytyy käyttää nyt hiirtä, koska alaruutu on pahasti lagittunut. No. Putoaa critical hitillä alas. Ei saada ihan leveliä. Sä tulee Laksio. Hyvä, että valitsin oikein, koska tuosta mustasta alaruudesta oli tosi vaikea nähdä. Niin oli tosi vaikea nähdä, missä oli mikäkin isku. Earthquake vie Laksionkin yhdestä. Meillä on Luxray. Meillä on parempi. Sinulla on energia palaa. Pokemon Rangerin viisauksia. TM06 Toxic. Se myrkyttää vastustajan. Ja sä menetät tosi paljon HP:ta siitä, jos sä altistut sille. Vesipokemonista tiedän sen verran täällä, että täällä ei kannata tulipokemon ei paljon pitää. Löytyisiköhän meidän encounteri tästä? Sori, me ollaan saatu sut jo. Tää on nyt se sininen sellos. Okei, nyt vaihtui yöksi tämä. Tai siis täällä oli jo hämärää, mutta musiikki vaihtui kesken rekordauksen. No, onpas nää nyt sua vaikeita. Mitäs toi nainen tuolla mudassa sanoo? Sanooks se mitään ihmeellistä? Häh, minä olin jumissa täällä, mä en pääse pois. Ne olin minäkin muutama hetki sitten jumissa, mutta pääsin pois onneksi. Sellos taas. Mä vihaan tätä suota. Löytyisköhän täältä se Krogankki? Kohtaan tulee Shine sellos. Piti hoitaa nää Wifi-matsit pois alta ja siksi ei oo Platinumiin tullu. Trainer tips. If you get stuck in the bog, sinun ei pitää panikoida, vaan sinun pitää rimpuilla itse sen vapaaksi. Juuri näin. On joitakin Pokemon, jotka kasvavat vahvemmaksi sateen aikana. Se on totta. Siinä oli yksi vihje Kalokseen, sillä Slikku kehittyy Goldraksi, jos sataa. Level 50. Ja Goldraki on ihan hyvä Pokemon. Se päättää hiilata itseään vesi
ringillä. Tai vesikehä niinku Ashitakan räppäsi. Ja se on tosi hienoa, että ollaan palattu tähän Platinumiin. Tosi tärkeä sarja varmaan kaikille ja saa oppia Mean Lukein. Et valitettavasti saa. Koska meillä on Bite ja Confusere ja Confusere, joka hyödyllinen tässä vaiheessa. Sieltä tulee Vibarella meidän orjamme Gigarella. Gigarellin serkun tytär. Laitetaan jäytävällä teholla fightin tyypin hyökkäys ja critical hitti lentää. Mutta saammeko me Gigarellin serkun siskon tyttären alas yhdestä, ja saamme kyllä. Me emme saa hiilata, mutta voimme ainakin laittaa painion tuonne sivun malle. Noin. Näitä on nyt näin monta ottelijaa, että mä jo skipatat nää. Josta hei muuten kuulette niiskutusta täältä, niin se ei ole tarkoittaa sitä, että mä oon nuhanen. Mulla on ollut viime aikoina nuha, niin mä en voinut paljon selostella tai mitään. Mutta mä tein noin X-videot tosta alta pois. Sieltä on tulos vielä yksi, mutta se tulee sitten ton Platinumin salin jälkeen. No täällä on Umbreon. Dark-tyypin. Eevee-muotto, ja se on tosi siisti. Mä en tiedä, miksi meidän Eevee kehittyy, mutta se varmaan selviää sit, kun haasteet mennään vähän eteenpäin. No, se ei tipahda ihan ykkösellä. Se päättää pistää meidän jahtia. Ja me laitetaan piilovoimaa. Joku tyypitys on Poison. Poison-tyypin Hidden Poweri. Harvalla on Poison-tyypin hyökkäyksiä, joten Lannister saa nyt pitää tän. Ja Hidden Power on muuten Base Poweri 60. Nykypäivinä. Ei metafi vaihtaa mihinkään. Täältä tulee Espeon. Se on Psychic-tyypin Eevee-muonto ja sillä on hyvä spesialakki. Olisiko se noin Speedi kanssa toisen hyvä arvo? En oo kilpailussa käyttänyt Espeonia, mutta Umbreonia olen. Ja Vaterpulse menee taas huti. Jostain kuvan syystä. Tähän me ei jäädä ainakaan kuolemaan. Laitetaan täältä muuta pommi. Voi hemmetti. Ei tässä muu auta kuin vaihtaa. Ja nyt sitten Drakun ottaa miehekkäästi iskuja vastaan. Laitetaan Dragon Rage. Mä en nyt usko, että se tekee mitään ihmeellistä mää. Paitsi, että se vie yhdestä. Se vaan hiittää, että miten minä onnistuin häviämään ja oliks tässä Silver Mid? Oli! Tätä ei kukaan meidän tiimiläisistä upi. Mä taidankin lentää nyt takaisin. Te joudutte taas odottaa, meidän täytyy mennä hiilaamaan. Täällä ollaan taas, ja niin poliisit tulee vastaan ja sanoo, että mitäs poika täällä öisi tekee?
Höh, pyörittääks sitä oikeesti näin hyvin? Hetkinen! Joo, kyllä pyörittää. En uneksinut. Sieltä tulee Patnia. Danny, poliisimies. Ruvetaan saman tien riehumaan Wing Attackilla. Tippuu sinne ja otetaan expot taskuun ja... Okei, nyt tää rupes näin routeen sit lagittaa. Sori, Weasley. Sut on napattu jo. Aivan. Noin. Täältä saa encounterin napattua, niin katsotaan mikä se täältä on. Tori Quagsire, sutki on napattu jo. Liukas nainen. Älä käy läpi meidän Lannisteri. Senkin liukastelija. I find it reassuring to be on this damp soil. Tästä maasta löytyy jotain jänniä otuksia. Profotakki yle ja Kadabraa lusikoimaa maata. Arskapölyseskan huonot vitsit. Mutta hyvät lävipelut. Tai no siis osa on pitänyt läpi pelusta, niin osakin kommentoissa on hyvä juttu. Mut viiden tilaajan päästä alkais toi Assi Takan Game Boy Advanced, eli GBA:n häksi Pokemonista. Tiedä sen häksin nimeä. Mut mä odotan innolla sitä. Eli 36 tilaa, jos se ylittyy ja se on valmistuu, niin sama, olkaa saman tien. Soul Silver on lopetettu, sitä ei tule enää. Oskistube sanoi tekevänsä siitä jonkin näköisen Let's Playin. Varmaan Arslogen, siitä se puhui. Ja siis jatkaa siitä, mihin en itse kyennyt. Oliskos tolla nyt sitten toi yksi? Heja, trader! Oletkos vahvempi kuin luontoäiti itse? En tiedä, Jeffrey. Ahaa, appinoitaa. Monkeys! Ja... vaihdetaan saman tien. Ihan feintti ei osu enää näitä protektia. Luxilla on protekti. Ihan vaan läpällä laitettu, mutta sinne päällä tulee vissiin Thunderfang. Sit kun se sen oppii. Kun sillä ei ole mitään fyysisiä sähköiskuja, niin niitä on turha syöttää. Ainakaan sille. No tuolla toisella on pakko olla Grass-tyypin Eevee, eli Leafeon. Mä oon Leafeon jo käyttänyt kilpailuissa, se oli... Se osoittautui hyödylliseksi. Ja sit, hei tiimeis, Pokemon ei saa ehdottaa, mitä mä käyttäisin jaksossa ja Y:ssä. Totta kai saa ehdottaa. Mä otan vaan innolla vastaan kaikki nämä ehdotukset. Et saa heittää kommentti ihan rauhassa. Mitäs tää nyt sekoilee? Laitetaan painia. Noin. Mitä pieni vesihiiri voi tehdä isolle Arnold Schwarzenegger-tyyppiselle machokelle mitään. Laitetaan submission testiin. Kutossukupolvessa toi tekis mitään lämää tohon Mesada Recoilia.
tekee bubble beamia. Toivottavasti se ei tee liikaa. No ei se tehnyt mitään. Karate choppi. Se putoo siitä. Hän tankkaa ihmeellä näitä. Iskuja. Sitten on Blatesin vuoro. Vaikka suhun ei teho mitään, niin... Leafenilla huono... Oliko se nyt special defenssi vai oliko se fyysinen? En muista, mutta katsotaan lähteekö yhdestä. Ei lähde yhdestä. Koska sade on pilannut kaiken. Mikä? Onko sillä torment tällä? Ei vissi. No, Farblast teki hyvin lämää, mutta se sade vaan pilaa kaiken. Nyt saavutaan uudelle routelle, mutta meillä on encounteri. Ja se on taas selos. Uskon nyt jo, ettei me napata sun, kun meillä on jo pinkki versio. Kroakunkin se olla pitää. Nappaa se offscreen ja sit kun joskus löydän. Hei, tää on periaatteessa sama route. Mutta eri osa, joten mä lasken täältäkin encounterin. Ja se ei oo märillä. Täällä ei sada, hyvä juttu. Ei tilaa meidän... Blazin tappo mahdollisuuksia. Roselia on täällä. Sitten näyttäkääs lisää otuksia. Kirlia löytyy tästä. Se olisi voinut suoraan napata tosta. Sen sieltä olisi napattu toi. Me lopettiin jo Routsi, niin sillä ei ole nyt enää mitään merkitystä. Mitä toi poika sanoo? Herra Blacklotin Pokemon Mansionissa on paljon Pokemoneja. Mennään katsomaan. Tossa on tuplamatsi ja toisella on Primplup. Ja toisella on vissiin Budef tai Cherubi. Joten mä teenkin näin, että... Näin. Me pistetään meidän Pokemonit nukkumaan kuule sänkyihin. Oletko se valmis? Tappelemaan kyllä. Nukkumaan en vielä. Animaatiot Pokepalloista, Primplup ja Cherubi tulevat kentälle ja apina ja sähköinen villikissa vastaan Pingmiin ja kirsikka. Tai... Se rupeaa ottaa auttavan kätensä Primplupille, joka todennäköisesti tulee iskemään minun bubble beamin täysillä tehoilla. Toivottavasti se ei Blazea vielä tiputa, koska häntä me tarvitsemme vielä. Terassali on seuraava sali, niin... Vesisalin jälkeen, niin siellä tarvitaan häntä tosi paljon. Varaa ei ole nyt vedettä ketään, kun on näin hyvät levelit. Kaika kauhealla! Mä lupasin, että mä duppaan, mutta ei puhuttu mitään trainereista. Okei, nyt me ollaan täällä Mansionissa. Mitä täällä on? Tossa joku... Noit vastaan voi otella Clefairea vastaan, mutta sit katsotaan tätä kirjaa. Siellä on Manaphysta kuva. Ja me saatiin se Pokédexiin. Sen voi breedata, jotta saa Pionen. Ainoa legendaarinen, josta voi breedata. Tässä on herra Blacklot. Terve, terve! Sinä olet tullut minun kartanoni. Tämä on minun kotiini ja siellä on kuule palekintopuutarhansa takapihalla. Voisitko mennä sinne ja etsi sieltä joku
kaunis Pokemon. Miksipä ei? Sitten mä vielä hoitamassa noi trainerit tuolta, niin mä olen vapaa lähtemään. Tulispa täältä Pikachu. Nimetään sekin sit. Käy. Tämä Pokemon käy vallan mainiosti. Se tarvii friendshipia ja sitä se meiltä saakin, kun se otetaan tiimiin. Ei oo ihan best choice kyllä, mutta... Heitetään Great Ball. Ei se jää siihen. Se täytyy hieman menettää HP:taan. Oho! Oho! Ehkä se nyt toimisi. Tää Pikachu on aika tärkeä encounteri. Tai siis Pichu. Älä nyt kuole tähän Confusioon. Se olisi paha. Thunder Wave. Pahimmasta päästä heitit sitten pahimman pään iskun. No, myönnetään, se on minun klefkitaktiikkani, mutta... Minkäs sille mahtaa? Siihen jäi. Duskballia käytetään öisin, niin se toimii hyvin. Ja Pichu on napattu. Mitäs Pokédexi siitä sanoo? Tiny Mouse Pokemon. Sen posket on pieniä, siellä on... Niissä on paljon sähköä ja niistä saa shokin. Juu, annetaan lempinimi. Hetki näin. Seppotsu, siellä se tuli. Ja naara Seppotsu. Best choice ever. No, supe voidaan laittaa ihan poiskin, siis tästä kärjestä. Laittaa näiden kahden alimman kanssa haavoittuneiden joukkoon. No niin, lähetäs pois tästä kartanosta. Vähin äänin. Ja tässä on matseja tarjolla tämän jakson lopuksi. Seuraava jakso on siis sali. Katsojakysymykset on tuolla descriptionissa, jos viitsitte vain vastata niihin. Saadaan vähän muiltakin kuin Ashitakalta näitä kommentteja. Jeremy, bravo! Sinun tekniikkasi on aivan mahtavaa! Sitten sinun se vaimo. Minä en ole noin nuoria. Nuoria poikaa vastaan taistelukka. Tappu tästä poikkaa. Siinä on Roselia. Meidän Roseman boksissa. Se tulee sitten Morson jälkeen välittömästi tiimiin. No Morso tulee seuraavaksi tiimiin, koska sitä on haluttu. Oi, Jessus! Se olikin kova poika. No. En mä nyt sanoisi, että mä mikään maailman paras suomalainen Pokemon-pelaaja ole, mutta pääsin, että suomalainen tekee videoita. Mä luulin, että toi poliisi ei näe meitä, kun juostaa läpi. Nyt ne otetaan tästä jännittävästä matsasta. Puksut kouraa ja menoksi. Siellä on huut huutti. Ollaanko mun muuten napattu toi? Ei vissiin. En tiedä nappaanko, jos se löytää routulta, niin löytää sitten vaan. Sinne meni se kaveri. Ja...
And I'll use wing attack. Sitten, eikö nyt Suomeen takaisin vaan. Kun piti Soul Silveria tehdä, niin on tuttunut puhumaan englantia. Viimeinen päivinä vähän puhunutkin sitä. Ja poliisi taas pysäyttää meidät. Kuules nyt me ei olla mitään juoppoja täällä. Me ollaan Pokemon kouluttaja, me tultiin tänne grindaamaan. Tai no siis tää on Let's Play 19 jakso. Mitä grindausta ole. Viidetään toi pöllö tosta ykkösellä. Niin kuin Kakunai tekee. Sitten vaihdetaan. Siellä tulee Patnia. Ja samaa settiä, näillä on Hoothoot ja Machoppeja. Milloin ne päivittää Noctowliksi ja Machopiksi? Milloin Machampiksi? Sitä päivää ehkä tulee ikinä Platinumissa näkemään. Level 34, 102 HP:ta. Ei oppinut mitään, kun minunkin tuli äsken. Hyvä, että me saatiin toi kehittymään näin Platinumin paluun kunniaksi. Tuossa taas yksi poliisi. Kolmannen kerran mä en oo mikään rattijuoppo. Tai huoppo, joka juoksee pokepalot kädessä ja matsaa jokaista vastaantulijaa. Te itse tulette tänne. Silmälläkin kun näette jonkun kouluttajan menevän ohi, niin saman tien käsket. Mulla nyt tulee matsataan, et lähde mihinkään. Slash tekee kritit. Vaikka Slashilla on aika iso kritikaa hitti. Mahdollisuudet. Blaze kehittyy 4 tason päästä. Saa kehittyä seuraavassa videon alussa. Toivon mukaan. Uusi intro vaihtuu sit kesällä. Että silloin. Ja muuten hei animen puolelta uutisia, että Mirai Nikki tulee jo takaisin ensi viikolla. Tai siis heti kun tää on julkaistu, niin viikko sen jälkeen. Mutta juu, tämä jakso on tässä. Muistakaa tilatkaa kanava, jos haluatte lisää Pokemonia. Muistakaa tykätä videosta ehdottomasti. Ja muistakaa, kun tulee 36 täyteen, niin uusi Let's Play. Ashitakan häksi alkaa. Ja Mirai Nikkiä on tulossa. Mutta vaan se 7 jakso, koska minulla tulee taas kiireitä. Ja 20 jakson jälkeen ei tule mitään videota 2 viikkoon, paitsi ehkä yksi wifi-matsi. Joten seuraavan kertaan se on vesisalia kohden, se on morjens!